ja Paksukainen. Salaisina agentteina. Ohukainen ja Paksukainen, salaiset agentit. Halo? Ei, Ohukaisen ja Paksukaisen salaiset agentit toimistoa ei ole olemassa. Ei! Odotas tän! Luuri tänne! Anteeksi, pomo. Stanley törpöili. Luonnollisesti. Me tulemme. Tietenkin. Tapahtuu. Totta kai. Miksi sanoit, ettei Ohukainen ja Paksukainen salaiset agentit toimistoa ole olemassa? Sanoit, ettei sitä saa sanoa kenellekään koskaan. Tule nyt! Pomomme 000 haluaa tavata meidät välittömästi. Agentti, teidän tehtävänne on viedä tämä kamera Washingtoniin. Kyllä, pomo. Kamera näyttää tavalliselta, mutta se tekee kaksoiskappaleita tai hävittää niitä. Se toimii näin, työnnä nappi eteenpäin ja se tekee kaksoiskappaleen. Jos työnnä nappia taaksepäin, poistaa ne. No, lähtikää sitten. Kyllä, pomo. Kameralle ei saa tapahtua mitään, Stan. Älä huolehdi. Minulla on hyvä ote siitä. Oi, menetin juuri otteen, Olli. Minä otin sen. Nyt kun kamera on minun, voin valloittaa koko maailman. Ne on tupla, eks? Se pahuksen roisto. Ja nyt hänestä on tullut kamera varaskin. Paina helikopterinappia, Stan. Paina! Selvä on, Olli. Ava pommiluukut. Nyt. No selvä. Pudota yksi. En mä osunut, Olli. Pudota toinen. Okei, Olli. Salainen piilopaikkani linnassa. Miksi häiritset minua, kun yritän valloittaa maailman? Ole vain vähän utelias. Soitan apua täältä linnasta. Hei, Olli. Saanko lainata puhelinta? Älä seiso siinä, Stanley. Irrota köydet. Lainata puhelinta. Mitä roskaa? Nyt saan hirveän armeijan. Loistavaa. Anteeksi vähän. Minä otan kameran haltuuni, ellette tykkää huonoa. Kiitos paljon, kiitos. Kiinni, hirviö! Kiinni! Kiinni! Pidä sinä kameraa, niin minä avaan oven. Noin. Älä seiso siinä, tee jotakin. Työnnäpä ennen lappia taaksepäin, poista ennen. Mikä erinomainen ajatus, Olli. Sano räiskäle. Räiskäle! Minä epäonnistuin, Olli. Anna kamera tänne. Teen sen itse. Valmiina. Apua, Olli! Olli! Pelasta minut! Älä huolehdi, Stan. Poistan vähän lisää. Olli! Kiiruna! En pidä tästä! Olli! Kiitos, Olli. Pysäytän teidät supersädepistollillani. Heitä pois, supersäteesi. Sillä hattuni sattuu olemaan ladattu. Mitä roskaa? Ai, ai, ai. Sinä voitat, minä luovutan. Jaha, onko itse pomo? Kaksoiseksi on nyt kiikissä. Tietysti, menemme Washingtoniin nyt. Ai, mitä olet tehnyt, Stan? Kokeilin vain kamera ja filmi loppui. Etkö ikinä osaa mi tehdä mitään oikein? Mitä tarkoitan? Ohukainen ja Paksukainen, lähetteinä.
Koita nyt muistaa tämän. Toimitamme mitä tahansa, minne tahansa ja koska tahansa. Polvellasi oleva paketti on ensimmäinen tehtävämme. Siinä lukee kiireellinen ja se on vietävä reittitie 137. Voit luottaa minuun, Olli. Katsotaan, Stanley. Tässä se nyt on. Toimita paketti, niin pääsemme seuraavaan paikkaan. Selvä, Olli. Tulen kohta. Oi, mikä pieni hauva. Ai! Olli, auta, Olli. Olisi pitänyt arvata, ettet edes pysty toimittamaan pakettia. Ole kilttiä päästä ystäväni vapaaksi, pikkuhauva. Minulla ei ole aikaa leikkiä nyt. Jesta sentään. Irti. En saa sitä irti. En saa! Tule tänne, Stan. Minulla on ajatus. Leikitään noutamista, niin se irroittaa varmasti. Sitten voimme toimittaa paketin. Ymmärrän, Olli. Hyvä. Nouda, hauva. Et sinä, Stan. Anna se tänne. Tässä. Nouda. Noin. Tarvitaan vain vähän älykkyyttä, Stan. Kuule, Olli. Se vaikuttaa aika älykkäältä ollakseen koira. Suunnitelmani on tämä, Stan. Sinä olet houkutuslintuna, ja kun se lähtee peräsi, juoksen ovelle ja toimitan paketin. Ei se sen kummempaa ole. Ala toimia, Stan. Mutta ajattele, jos se puree. Nythän on lounasaika. Ei pieni puraisu sinua haittaa. Olli, mitä sä puussa teet? Poseeraan valokuvaa varten. Mitäs muutakaan? Kuuntele nyt. Keksin vain koiralle tekemistä sillä aikaa, kun toimitan paketin. Tajuatko? Mitä minä teen? Opeta sille muutama temppu. Hyvä ajatus, Olli. Istu kauniisti, hauva. Istu kauniisti. Hyvä poika. Leiki kuollutta nyt. Hienoa! Käy kiinni häneen! Hei! Mitä ihmeessä? Apua! Eikö laki määrää koiria kiinni? Apua! Mitä tämä tarkoittaa, nuori mies? Miksi on ilkeä koiralle? Yritän vain toimittaa paketin reittitie 137. Numero 137 on kadun toisella puolella. Heivä täältä ja äkkiä! Kyllä, rouva. Pyydän kovasti anteeksi. Nyt olet taas pilannut kaikestaan. Olenko minä? Menit väärään taloon. Meidän on mentävä kadun toisella puolella olevaan taloon. Mikään ei pysäytä meitä nyt. Toimitamme paketin vaikka mitä tapahtuisi. Juuri niin. Nyt toimitamme paketin. Koira! Mikähän noille kahdelle tuli? No joo, mennään nyt. Muuten myöhästymme naamiaisista. Stan. Tiedän. Nyt olen taas sotkenut kaiken Olliin. Ohukainen ja Paksukainen, uusi ruohonleikkuri. Valmista on, Stan. Vihdoinkin pieni tornado ruohonleikkurimme on koossa.
Hienoa. Sanoinhan minä, että se olisi yksinkertaista. Ja säästimme satasen, kun teimme sen itse. Saat kunnian olla ensimmäinen, joka käynnistää sen stään. Mitä minä teen, Olli? Ruohonleikkuri käynnistetään sillä tavalla. Kiitos vihjeestä, Olli. Käynnistynyt, ruohonleikkuri. Ala toimia nyt! Ala toimia nyt! Ei niin! Naru kierretään moottorin ympärille. Tällä tavalla. Vedä se käyntiin nyt. Solbioni! Apua! Pysäytä! Pysäytä! Kuinka? Pysäytä! Tee jotakin! Kiiruhda! Tee jotakin! Katkaise Solbio! Irroita minut! Stan! Kiiruhda! Leikkaa nurmikko sillä aikaa, kun minä otan torkut. Selvä on, Olli. Ei niin nopeasti, Stan! Hiljennä! Ei niin nopeasti! En voi! Katso, miten ajat! Katso, miten ajat, Stan! En voi! Tänne ylös ruohonleikkuri ei ainakaan pääse. Hei. Oi! Oletko nyt tyytyväinen, Stan? Terveis, mun mikä ollu. Nyt sinä istut siinä, että voin pitää sinua silmällä, kun minä leikkaan nurmikon. Kuten haluat, Olli. Varo, Olli! Hiljaa! Nyt ohjaa minä! Varo! Olli, varo! Katso nyt, mitä teit! En tarkoittanut sitä. Kuule, Olli. En usko, että olemme olleet tällä kadulla aikaisemmin. Hiljaa, Stan. Luulen, että kuulen sireenin äänen. Totta, Olli. Jossakin palaa varmasti. Hei siellä, ajakaa sivuun ja pysähtykää. Me emme tiedä, kuinka tämä pysähtyy. Lakkaa olen kaasuttamasta. Jaha, näinkö? Kas, että me ajatelleet sitä. Oli onni, että poliisi ilmestyi paikalle. Hei siellä te kaksi, tulkaapas tänne. Tietysti, konstaapeli. Haluamme kiittää teitä sankarillisesta teostanne, joka... Viis siitä saatte sakkoja vauhtihurjastelusta, huolimattomuudesta, karkaamisesta ja ajoneuvon luvattomasta hallussapidusta. Hei siellä, älä koske kaasuun! Tätäkö tarkoitatte? Ui! Tule takaisin tänne! Apua, Olli! Apua! Apua! Seis! Seis! Mitähän minä sanoin? Takaisin! Nyt olemme liemessä. Tiedätkö, miten tämä pysäytetään? En tiedä. Hiljaa, mikä pitää tuollaista kummaa ääntä? Kuulostaa ihan ruohonleikkurilta. Luulen, että olet oikeassa. Voi! Ei! Aja sivuun! Pysähtykää! Lain nimessä pysähdy! Pysähtykää! Pysähtykää! Ohukainen ja Paksukainen! Seikkailu preerialla! Stan, miksi et avaa sähkettä? Siksi, että pelkään, Olli. Anna se tänne!
Stan, olet juuri perinnyt ison vuoren halkeaman kultakaivoksen. Tulen, niin ajetaan sinne, Stan. Kuten haluat, Olli. Juoskaa henken edestä! Juoskaa henken edestä! Pistoolimies Maku on kaupungissa ja hän pelkää vain yksinäistä ratsastajaa, joka on lomalla. Näkemiin! Me nyt saamme kultakaivoksen, kun Maku on kaupungissa. Stan, yksinäinen ratsastaja on palannut. Se olet sinä! Mutta naamio ei sovi minulle. Ei sillä ole väliä. Kun annan merkin, käyt Makonin kimppuun. Oletko ymmärtänyt? Ai karjäntä. En ole lähtenyt pankkia 10 minuuttiin. Pysähdy, Makoon, tai kutsun yksinäisen ratsastajan. No lomalla, he? Niin sinä luulet. He? Tuon äänen minä tunnen. Taitaa olla keltasiipinen preeriäkyyhkynen. Missä hän on? Kuka? Missä? Sten, miksi et hyökännyt, kun annoin merkin? Oi, kuuntelin keltasiipistä preeriäkyyhkystä, Olli. Keltasiipistä preeriäkyyhkystä? Sehän oli minä! Tuo pankki oli lasten leikkiä. Seis! Miksi? Onko yksinäinen ratsastaja palannut? Kyllä, juuri niin. Tässä yksinäinen ratsastaja palaa. Nyt saat! Kävit väärän henkilön kimppuun, Stan! Tiedän, mutta suunta ainakin oli oikea. Nyt olen minä yksinäinen ratsastaja ja sinä puhallat pilliin. Etsi nyt mä kuun. Selvä oli, ilo mielin. Herra Makoon, otan kysin. Se olen minä. Kuka sinä olet, muukalainen? Minä olin yksinäinen ratsastaja, mutta nyt on Ollin vuoro. Ja minä puhallan pilliin ja sitten säikytämme sinut tiehesi. Mitä? Anna se pilli tänne. Täältä tulee yksinäinen ratsastaja! Nyt saat selkääsi, Makoon. Niin sinä luulet. Minne sinä menet, Olli? Mutta minä en halua enää olla yksinäinen ratsastaja, Olli. Lässyn, lässyn. Kaksi yksinäistä ratsastajaa on parempi kuin yksi. Kuten haluat, Olli. Mutta minä pelkään. Tässä minä olen. Vedä revolverisi, läski vaha. Siinä kuulit. Vedä. Älä painasta minua. Kasken 3. 1. Tässä. Ota revolveristään. 2. 3. Anteeksi, herra Makuun. Voisitteko kertoa, missä kultakaivos on? Tuossa suunnassa. Kiitos, hyvä mies. Mutta sehän on vain pölyinen hotellirähjä. Sten, olet taas pilannut kaiken. Mutta en tarkoittanut sitä, Olli. Ohukainen ja Paksukainen, hankaluuksia avaruudessa. Muista, Stan, että avaruusalut on pidettävä erittäin siistinä. Nyt olemme perillä. Cap Kernolde, lähtöalusta numero 3. Raketti on saatava oikein puhtaaksi huomista lähtöammuntaa varten. Mutta Olli, miten puhdistamme kärjen?
Yksinkertaista. Köysi on varustettu väkipyörällä. Vedä minut ylös vain. Mikä hyvä idea, Olli. Valmis? Vedä minut ylös tän. Katsotaanpas. Voi, unohdin pesuaineen ja veden. Stan! Hae minulle vettä ja pesupulveria. Selvä, Olli. Tässä on. Missä sinä olet? Missä sinä olet, Olli? Missä sinä olet, Olli? Mm. Tämä on jännittävää. En ole koskaan ennen ollut sisällä raketissa. Muista, että laitteet ovat kalliita ja heiveröisiä, joten älä koske mihinkään. Vau! Wow, tämä on mielenkiintoista. Mikähän tuo punainen nappula on? Pidä näpit irti! Anteeksi, Olli. Hyvä on. Oli onni, ette me ainakaan lentäneet ilmaan. Katso nyt, ette tee mitään tyhmää. Minä siivoan raketin ulkopuolelta, siivoa sinä sisäpuolelta. Taivas, olemme avaruudessa! Sen! Niin? Mikä hätänä? Olet taas tehnyt sen. Etkö ikinä opi? Au! Tule nyt, tule sisään, Sen! Kiitos, Olli. Ei kestä kiittää. Muistatko, mitä nappia painoit? Paina samaa uudestaan, niin että pääsemme takaisin maahan, Stan. Ne näyttävät kaikki samanlaisilta, Olli. Ehkä se oli tämä. Sammuta! Sammuta se! Se on astronauttien voimistelukon! Sammuta! Anteeksi, Olli. Sanot aina niin, Stan. Mitä me nyt teemme, Olli? Olemme kaukana avaruudessa. Ehkä saamme jäädä tänne ikiajoiksi. Todellako? Sehän on hirveätä. Odota, Stan. Katso, moottori reistailee. Meidän on korjattava se. Meidän on mentävä ulos korjaamaan. Hyvä ajatus, Olli. Odotan tässä sen aikaa. Sinua tarvitaan tuolla ulkona, Stan. Luulen tietäväni, missä vika piilee. Anna ruuvimeisseli, Stan. Mene sisään nyt ja käynnistä moottori, kun käsken. Jaha, pieni meteoriitti vain on tarttunut venttiiliin. No niin, noin. Selvä, Stan, käynnistä moottori. Okei, Olli. Nyt lähdettiin. Nyt muistankin. Se oli tämä nappula. Hurraa! Se käynnistyi! Olli! Olli! Moottori käynnistyi! Olli! Moottori käynnistyi! Kuulitko, Olli? Oh. Tiedän, Stan. Raketti on matkalla maahan, mutta me jäimme tänne. Niin on, Stan. En halua jäädä tänne, Olli. Ole hiljaa ja heiluta hieman peukaloa. Ohukainen ja Paksukainen, hirvimetsässä. Nyt nappaamme pari lihavaa jänöä, että saamme hyvän makoisan paistin illaksistään. Niin teemme, Olli. Pyydystämme oikein paljon jäniksiä, sillä otin jänispillini mukaan. En kuullut yhtään mitään.
Et tietenkään. Eiväthän jänikset ääntele. Anna pilli tänne. Jatka polkua pitkin. Jänikset eivät ääntele. Pidä nyt silmäsi auki. Hei, mikä tuo on? Mikä? Katso tuolla. Eivätkö sun näitäkin jäniksen korvilta? Kyllä näyttävät olli. No mutta, mitä sitten odottelemme? Noin isoa jänistä en ole ennen nähnytkään. Tässä, pidä kivääriä. Juokse hakemaan apua! Odota Olli! Autan sinua avun hakemisessa! Hirvi on irti! Hirvi on irti! Niin, irti hirvi! Irti on hirvi! Irti on hirvi! Juokse! Juokse sen! Juokse! Juokse! Minä juoksen! Niin lujaa! Minä juoksen niin lujaa kuin jaksa! Päästä minut! En näe minne ole menossa! Olet suurin törppö, mitä ikinä olen nähnyt. Pitäisi sitten olla kauempana sinusta, Olli. Katsos tän. Jäniksen jälkiä. Seuraa jälkiä ja aja sitten jänis takaisin tänne. Selvä, Olli. Hyvä ajatus. Seuraa jälkiä niin kuin sanoit. No, näetkö jotakin? Joo, todellakin, Olli. Älä sitten seiso siinä! Aja se tänne päin! Kuten haluat, Olli. Tule nyt, ystäväiseni. Tule vain. Täältä se tulee! Saitko sen, Olli? Saitko sinä sen, Olli? Etkö erota hirveä jäniksestä? Juu. Mitä? Tuo oli jänis. Jänis! Tule sitten perään! Se juoksee luolaa kohti. Nyt ei se kyllä pääse pakoon. Helppo juttu. No niin, se siitä. Tänä iltana saamme jänispaistia. Juu, jos meillä on tarpeeksi iso pata. Juokse! Nopeasti sen! Ehkä pääsemme sitten eroon puun takana! Puun taakse, Sten! Sten! Piiloudumme kiven taakse, Olli. Piästän! No, mitä sinä nyt sanot, Stan? No joo, kaksi päätä parempi kuin yksi. Paksukainen, retki seuraa. Eikö olekin kaunis päivä retkiämme varten, Sten? Tosiaan, tosiaan. Katso, tuolla on kaunis paikka. Kyllä, tosiaankin. Siellä on jopa lehmäkin syömässä. Kyllä, tosiaankin. Onko tuo ainoa, mitä voit sanoa? Ei tosiaankaan. Olkoon.
Ota sinä punainen peite, niin minä otan eväskorin. Stan, mitä sinä taas teet? Minä levitän peiton. S, mene sinä etsimään vähän puita, niin minä huolehdin tästä viltistä. Selvä on, Olli. Miten tämä tapahtui? Tässä on puita, Olli. Pistä maahan ne ja ota eväät esille sillä aikaa, kun minä huilaan puun alla. Olen tarvinnut sen. Tietenkin, Olli. Täytyykö sinun pitää tuollaista elämää, kun minä lepään? Anteeksi, Olli. Yritän olla hiljaa. Herran tähden, onhan tuolla lehmällä kiire. Ui! Stan! Enkö saisi pientä hiljaista hetkeä? Se on tuo tyhmä lehmä. Kun yritän levittää peiton, yrittää se hypätä sen päälle. Minä olen naurettava, Stan! Tuo ei ole mikään lehmä! Se on Sonny! Oletko varma, että se on Sonny? Olet aika oikeassa, Olli. Se on Sonny. Saamme ehkä istua täällä koko päivän. Ei, ei ollenkaan. Eikö? Kuinka voit olla niin varma siitä? No jaa, ei tarvitse vastata viimeisen kysymykseen. Vaikuttaa aivan siltä, kuin tulisi sellainen päivä taas, Stan. Pääsimme ainakin eroon siitä vihaisesta Sonnista. Toivon niin todellakin. Kestääkö se eväiden esilleotto koko päivän, Stan? Olen nälkäinen. Kaikki on valmista. Oli aikakin. Anna minulle voi leipä. Tietenkin. Voisitko antaa minulle sinappia, pikkelsiä, salaattia ja majoneesia? Stan, tule tänne ja ojenna minulle ketsuppia. Olli, tule tänne. Mitä sinä oikein teet? Tämä on ansa. Kaivoin kuopan ja peitin sen risuilla. Kun Sonny hyökkää, putoaa se siihen, Olli. Tuolta se tulee. Sinä ja tyhmä ansasi. Tuostahan ajaisi vaikka panssarivaunu ylitse. Auta minut ylös! Tietysti, Olli. Tietysti, Olli. Pilasit retkemme. Mitä tämä on? Bensiini on loppunut ja minä vihaan kävelemistä. Ei sinun tarvitsekaan. Eikö? Ei. Katso. Täytyy myöntää, että joskus saat hyviäkin ideoita, Stan. Joskus sinäkin keksit. Niin todellakin. Ohukainen ja Paksukainen, rohkeat lentäjät. Voi Olli, kunpa saisinkin lentää tuolla taivaan sinessä, pelkkänä mekaanikon olon asemasta. Et ole edes mekaanikko, olet pelkkä apulainen ja olisit avuksi, jos lakkaisit heiluttamasta propellia, kunnes olen saanut sen kunnolla paikalleen. Anteeksi Olli, haluaisin vain olla rohkea lentäjä, sankari, joka kiitää kohti taivasta ja ampuu.
Anteeksi, Olli. Sanot aina niin! Pistä sytytys päälle, kun sanon yhdistä. Mitä sinä sanoit? Kun sanon yhdistä! Yhdistä! Olli, Olli, minä... Tiedän! Pyydät anteeksi! Me lennämme. Työnnä vipua taaksepäin. Ei niin paljoa! Se oli oikein kivaa. Tehdään se uudestaan. Ole nyt hiljaa! Olemme tosi liemessä. Minun on opeteltava, miten tätä konetta oikein lennetään. Eiköhän se mene vähän liian lujaa alas navettaa kohti. Mitäs me nyt tehdään, Olli? Takaisin lentokentälle, jos löydämme sinne. Ehkä nuo pojat voivat auttaa meitä, Olli. Voi ei! Tuo musta ritari ja hänen lentävä sirkuksensa. Niinkö? En näe yhtä elefanttia. Terve, kaveri! Au! Ampuva! Olli! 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 En näe, minä lennän, Sten! Sten! Minä en näe! Hän lentää uskomattoman hyvin, mutta pakoon hän ei pääse. Ei, ei, ei. Varovasti, Olli. Varovasti me törmäämme. Luutnantti, ottakaa selvää, keitä nuo rohkeat sankarit ovat. Kyllä, herra generaali. Sten, kätesi ovat silmieni päällä. Oho, ahaa. Tuo varmaan heidän salainen aseensa. Tiedätkö, mitä sinä teet, Olli? Tietenkin. Opetin aikoinaan Brightin veljeksiä lentämään. Mutta hehän olivat ensimmäiset. Älä aina takerru pikkuseikkoihin, Stan. Näyttää olevan mustan ritari musta päivä. Mutta minä en luovuta, en. Minä luovutan. Rohkeat sankarit ovat sotamiehet Ohukainen ja Paksukainen. Nyt he ovat kapteenit Ohukainen ja Paksukainen. Järjestäkää joukot vastaanottamaan sankarit. Kuinka pääsemme alas, Olli? Sehän on yksinkertaista. Vedetään vain tästä vivusta. No osahan meistä putoaa maahan. Se oli pommiluukku! Olemme kokoontuneet tänne kunnioittamaan kapteeneita Ohukainen ja Paksukainen. Lukitkaa nuo sotamiehet mutkaan! Katso nyt, mitä taas olet tehnyt, Stan! Anteeksi, Olli. Mitä sinä nyt taas teet sen perunan kanssa, Stan? Eikö olisi kiva ajaa panssarivaunua, Olli? Voisimme ajaa rinteitä ylös ja alas ja voisin ampua konepistolilla. Tiedä, Stan, pyydät anteeksi. Jatka vain kuorimista. Paksukainen! Väärä hälytys! Stan ja Olli, kun olen poissa iltapäivällä, haluan, että sivelette väriä taloon. Kyllä, pomo! Sivelemme oikein kunnolla. Kyllä tosiaan, sivelemme sivilitysraudalla. Niin. No, nähdään myöhemmin. Silitysraudalla! Mene hakemaan pensselit nyt!
Puhelin soi. Älä seiso siinä. Mene vastaamaan. Mutta Olli. Vastaa. Hyvä on, Olli. Kyllä. Tämä on paloasema. Vai niin? Todellako? Haluaisimme mielellämme. Mutta meillä on juuri nyt tekemistä. Kiitos, että soititte joka tapauksessa. Näkemiin! Kuka se oli? Vain joku, joka halusi ilmoittaa tulipalosta. Sä? Tulipalo? Älä seiso siinä! Tule nyt, Stan! Meidän on mentävä sinne! Tule nyt, Stan! Olet taas pilannut aivan kaiken, Stan. Anteeksi, Olli. En tarkoittanut. Minä. Olli, odota minua. Olli! Olli! Stan! Etkö voi tehdä mitään oikein? Tulipalo on tässä. Yritä nyt tehdä jotakin oikein. Kyllä, Olli. Nosta minut nyt ylös. Älä seiso siellä, Sten! Auta minut alas nyt! Oletkos nyt tyytyväinen, Sten? No, avaa nyt vesihana, kun sanon valmista. No niin. Ymmärrän. Kytken veden päälle, kun sanot. Mitä se... Mitä mun pitikään sanoa? Valmista! Valmista! Ahaa! Valmista! Ihanaa! Lopeta se! Päivää, pomo! Kyllä, pomo! Heti, pomo! Heti paikalla! Stan, sulje Hanna! Älä huolehdi! Pyydystän sinut tähän verkkoon, Olli! Tiedän, Olli. Olenko taas pilannut kaiken? Onko se minun syy, Olli? Olli! Olli! Paksukainen, villi villi kukkulalla. No, oletteko jättäneet häätöilmoituksen kukkulalle asuvalle vanhalle miehelle? Lasketko leikkiä, pomo? Kukaan ei voi häätää sitä ukkoa. Joku voi loukkaantua. Minä sanon itsen irti. Niin minäkin. Olette viimeiset työntekijäni, mutta tien on mentävä tästä. Kenen voi lähettää häätämään villin villin kukkulalta? Saatte ehkä yrittää itse, pomo. En minä. Minulla on vaimo ja lapsia. Täytyy löytyä joku, joka on tarpeeksi tyhmä yrittääkseen. En käsitä tätä. Olen kaivannut tuntikausia, mutta tähän ei tule kuoppaa.
Kuule, Olli. Hyvä, että minulla on tämä hattu päässäni. Keitä nuo kaksi ovat? Palkkasin heidät tunti sitten. Näyttävät tarpeeksi tyhmiltä selviytyäkseen mahdottomasta tehtävästä. Anna mulle häätöilmoitus. Se voi onnistua. Homo oli kiltti, kun antoi meille 25 markkaa tämän paperin toimittamisesta. Näin helposti emme ole koskaan ansainneet 25 markkaa. Se on totta. Jaha, jaha. Päivää. Oletteko te talon omistaja? Jää. Silloin tämä on teille. Olkaa hyvä. Tieve, rakastan tätä kylärakkia. Katsokaa, voiko hän tehdä sen uudestaan. Voitteko odottaa vähän? Yritä sinä, Stan. Osaat käsitellä koiria. Emmekö voi lähettää paperia postitse hänelle, Olli? Mitä tarkoitat? Saamme 25 markkaa paperin toimittamisesta ja aiomme tehdä sen myös, vai mitä? Anna se tänne! Aina minun täytyy näyttää, kuinka kaikki tehdään. Ojennat vain kätesi tällä tavalla. Näytän sinulle. Ojennat. Teidän ei pitäisi leikkiä hauvan kanssa niin paljon. Hemmottelette hänet. Tule nyt, hauva. Sinun on aika ottaa torkut. Saatte ilon mielin tulla uudestaan ja leikkiä hauvan kanssa joku toinen päivä. Hei, hei. Olipas hän kiltti vai mitä, Olli? Unohdit antaa paperin hänelle. Unohdit antaa paperin. En ei odota, että tulisimme takakautta. Kunhan avaa oven, ojenamme paperin. Yksinkertaista vai? Terve, kaverit. Pian, anna minulle. Kato nyt, mitä teit. Anteeksi, Olli. En tarkoittanut sitä. En tiennyt, että. Anteeksi, kaverit, mutta minun on heitettävä tämä vanha hanhen rasva ulos. Ota tämä! Heiluta nyt, ystävällisi hauva. Heiluta. Hei sitten. Hyppää syrjään ennen kuin törmäämme kalliosteen. En voi. Mitä me teemme? En voi. Mitä me nyt teemme, Olli? Pian! Anna minulle kypäräsi! Anna tänne! Tästä saat, Olli. Ota nyt minun hattuni. Ei sitä teräksistä. Anna minulle se kypärä! Olli! Mitä nyt? Tässä on hattusi, Olli. Minulla oli onnea. Ei edes likaantunut. Näyttää siltä, että me saa villyä pois kukkulalta. Meidän on käynnistettävä suunnitelma X. Mikä suuri ilo, pomo. Ja hastan. Nyt on tie sitten valmis ja siitä tuli tosi hieno. Niin todellakin. Olen hyvin ylpeä, että olimme mukana tekemässä sitä. Niin minäkin, Olli. Ohukainen ja Paksukainen, pallohölmöt. Hyvä herrasväki, tervetuloa seuraamaan uutta jännittävää jalkapalloottelua. Yleisö odottaa innolla pelin alkua. Sää on loistava ja odotamme vain joukkueiden kentälle tuloa. Kun joukkueet tulevat ulos, tarjoamme heille vettä juotavaksi. Se on tehtävämme. Hyvä idea, Olli. Ja tässä tulevat joukkueet. Haluatteko vähän juotavaa? Taida olla janoisia ennen ottelua. Mutta minä olen. Ja nyt kuuluu jalkovihellys. Selvä, pojat. Sisään vain ja taistelkaa. Mikä hieno potku. Peli on käynnissä ja tästä näyttää tulevan kova ottelu. Hansenin joukkue saa pahasti selkäänsä.
mutta valmentaja lähettää varamiehiä koko ajan. Eihän tästä näytä tulevan mitään, Stan. Eikä kaikki siinä. Me häviämme. Selvä, Sandifar. Sisään vain. Nyt! Nyt tulee Sandifar. Hansenin viimeisen mies sisään. Nyt Sandifar tulee ulos. Hansenilla on nyt vain 9 miestä jäljellä. Nyt on hänen kuuluisan staketiensa aika. Ole onnellinen, että me ole mukana, Stan. Voitti jo meidän toistaisen, Olli. Olen onnen... antaa olla. Te kaksi vesipoikaa. Sisään pelaamaan. Mitä? Me emme osaa pelata. Me pelkäämme. Emme halua olla mukana. Te kaksi olette ainoa mahdollisuuteni. Ette kai halua, että menetän työni. Mikä nero hän onkaan? Hansen ei koskaan luovuta. Hän lähettää vesipojat kentälle. Nyt kun olemme täällä, niin voit yhtä hyvin juosta pallon kanssa. Ai, Olli. Anna pallo minulle. Näytä sinulle, mitä on tehtävä. Olli. Noinko minun pitäisi tehdä? Olli. Oletko loukkaantunut? Sano jotakin. Miksi et pysäyttänyt sitä? Anteeksi, Olli. Ja Paksukainen syöttää jälleen. Olli. Olli. Hieno syöttö. Ja tuolla tulee Kalne Murdo. He taistelevat pallosta. Murdo ottaa sen ja juoksee. Paksukainen valmistautuu taklaukseen. Murdo menossa maalia kohti. Hansenin joukko ei ole saanut yhtään maalia vielä. Mutta eivät hän ole saaneet yhtään maalia koko kautena. Minä pelkään, Olli. 1, 2, 3... Ai! Pallo vapaana. Kaikki juoksevat sen perässä. Saan sen! Saan sen! Saan! Sain sen! Murdock taklaa hienosti. Me yritämme saada sen maalisten. Pidä sitä vähän aikaa. Näinkö? Hienoa. Au! Ja nyt mikä potku? Oi, oi, oi. Murdock melkein pysäytti sen, mutta pallo on ylhäällä. Hansenin joukkue saa vihdoinkin maalin. Te kaksi olitte todella hienoja. Teidän ansiostanne saimme kauden ensimmäisen maalin. Kiitos paljon. Teimme parhaamme. Minulla on hyviä uutisia. Saatte olla mukana alusta lähtien ensi viikolla. Voi ei! Ei, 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 näkemiin! Mikä heille tuli? Parasta etsiä krokettipallon joukkueestään! Hyvä ajatus, Olli. Toivottavasti tarvitsemme pari vesipoikaa. Ja nyt, Bozo! Maailman tunnetuin ja hauskin klauni! Minä olen Pusu! Ja lumimies. Sirkus on hauskin kaikista hauskoista paikoista ja Putso on onnellisin kaikista klauneista toistaiseksi. Putso! Uusitte pomo! Sirkus pitää sulkea, Putso. Mutta pomo,
Mitä on tekeillä? Sirkuselämä on lopussa. Kansa väsyy katsomaan aina samoja temppuja. Tarkoitat, että saamme potkut? Olen pahoillani, Pats. Nyt saamme alkaa etsimään uutta työtä, Pats. Nykyään kukaan ei tarvitse klaunia. Tulen kaipaamaan vanhaa sirkusta, Butso. Pats, katso tätä. Löytöretkeilijät ovat löytäneet Himalajalta lumimieheksi kutsutun fantastisen olion jalanjälkiä. Voi Butso, antaisin mitä vain saadakseni nähdä oikean lumimiehen. Kukapa ei haluaisi. Kuule Pats, jos löydämme lumimiehen, alkaa sirkus varmasti kannattaa. Mitä odotat, Butso? Tule! Oi! Oi! Ui. Ai, ai! Oi, tulipa lentävä lähtö! Butso ja Pats lähtivät välittömästi pitkälle matkalle.